voit sä viedä nää heti Lappikseen? Mä haluaisin mahdollisimman nopeasti pinnakkaiset. Moi! Sähän näytät hyvän tuuliselta. Mitäs tässä on? Leikkiviä lapsia, kuvia meidän vauvaliitteeseen. Mä meinaan kirjoittaa siitä erityispäiväkodista. Musta tuntuu, että me saadaan kerrankin meidän liitteeseen jotain muutakin kuin uusien vaippojen ja kurahousujen esittelyjä. Jotain vähän tärkeämpää. Ja kun me saadaan noi ja ne äitiysvalmennuskuvat valittua, niin meidän liite alkaa olla siinä mallissa, että me voidaan ruveta taittaa. Moi. Mirja, mikä hätänä, miksi et saa koulussa? Meillä on yksi tunti vapaata. Hei. Moi. Mulla olisi sulle tärkeät asiaa. Nämä mun piilarit. Mä en ole muistanut puhua Pertille. Jutellaan illalla. Ne on valmiina optikolla. Mitä? Mä oon käynyt optikolla ja silmälääkärillä. Tänään ne piilarit olis valmiina. Tarttisin rahaa. 600. Mä en kuule yhtään tiedä, onko mulla niin paljon käteistä. Kuules Mirja, ootko sä nyt mielestäsi toiminut ihan oikein? Mehän sovittiin, että jutellaan yhdessä. Otan nyt nämä rahat ja hankin ne piilarit. Mutta illalla me jutellaan yhdessä. Ihan vaan vaikka menettelytapa kysymyksistä. Ymmärrätkö sä? Joo. Kiitti. Moi. Katko vähän alaspäin. Noin, sitten ylöspäin. Hyvä. Miltäs tuntuu? Ihan hyvältä kai. Kiva. Maksatko sä käteisellä vai? Näkeekö tästä, miten näitä hoidetaan? Joo, ehkä ihan sen pintapuhdistuksen jälkeen laitit noihin koteloihin. Tos. Mitä, hei, tuu kattoo. Eikö se oo makeet? Jaksat sä oottaa? Tykkäät sä näistä? On ne ja... Tos menee enää joku minsa vaan. Vitsi, ne on siistit. Löytsikö sieltä tytöille vielä aurinkolaiset, niin saisi nyt kiva tarjous. Joo, tosi kiva tarjous. Sanonut, miltä mä näytän. No mä voin sanoa, että pilarit olisi hyvännäköistä, kun niitä ei näe. Mut sanotaan nyt niin, että sä oot nyt sit tollasen pikkuneidin näköinen. Siis minkä? Eikä kun nätti sä oot. Oot. Vaikka nätti sä oot ollut aina ennenkin. Enkä oo. Shakki on kuulunut vähän taakse jäänyttä elämää. No niin, tossa on. Sä saat sit nähdä. Kiitti. Oi vitsi, mitä kaikkea täällä. Lupasit, että ette täällä mitään kajaliipistä. Ai niin. Mulla on sulle kans yksi lahja. Tsiikas vähän. Makee vai mitä? Oho. Mistäs nää on nysty? Ei mistään. No mun. Mä sain ne. Ai niin kuin optikka antoi ihan kaupan päällisikö niin. Ei, yksi toinen. Hei, tajuat sä, mitä nää maksaa? No, haluut sä ne vai et? Älä nyt kysele. Kuule, ehkä se on parempikin, että mä haluun nää. Mä pistän nää kassin piiloja päähän heti, kun Oslo alkaa kajastaa. Kiitti vaan, rakas siskoseni. Mun pitää nyt mennä. Nähdään vielä sit siellä laivarannassa ennen kuin te lähette. Hei, venat vähän. Kattu nyt tänään koskista navaa, miten ne jää. Nekään niistä ei vieläkään kuulunut mitään.
Mistä mä tietäisin, mitä niille kuuluu? Eikä ne sitten ole tullut, jos ne kerran ei ole tullut. No, et sä ole yhtään kiinnostunut tietämään. Et sä ole huolestunut yhtään. Ai mistä? No, ennen se Joni oli niin tärkeä, niin tärkeä. Joo, mut mulla on nyt niin paljon kaikkea, et en mä kerkeä niitä ajatella. Moikka. Oot sä taas vai lähes Brysseliin? Joo, aamun koneella, mutta mä tuun jo illasta takaisin. No? No mitä? No, et sä huomaa mitään uutta tai erilaista. Missä? No mussa. En mä huomaa mitään. Sä et ole käynyt kampaajallakaan. Ei, en mä kyllä huomaa mitään. Sä oot toivoton. Ai niin. Mä oon taas kuulemma toivoton. Mitäs mä en nyt sitten huomannut? Mirjalla on piilolasit. On vai? No eihän niitä sitten voi nähdäkään. Koska se on ne hankkinut? No se kävi itse silmälääkärillä ja optikkoliikkeessä. Sitten se kävi eilen hakemassa muuta rahat töistä. Enkä mä ennun kieltää, vaikkei siitä oltu sovittu sun kanssa. On se nyt voinut pari vuotta vielä kulkea rillipäänäkin. Tähän se tiedettiin.